Se on vetsä, se neekoa. Missä meidän kamat? Mitä viimeksi keikolla? Missä me oltiin viimeksi keikolla? Taisi olla muuten jenkkässä. Taas niin. Vittu! Paskaa se hyvä. No, vähän täppä tämmönen. No, se nyt on jäänyt kuin jääkaa. Passas Roopelle, että lähdetään Roomaan 10. päivä. Roomaanko? Kaikki tietää. Hieman. Olisiko sulla ollut mitään tähän sanottavaa? Ei mitään, mitä paitsi nyt lähdettiin käymään. Ai sit lähdetään käymään? Siis nyt lähdettiin käymään. Just. Mitäs pojat tiedät sulla? Lähdettiin käymään. Soittimet ja pelit ja... Niin. Eikö mä ole kyllä kämppääkään? Herra johtaja. Eikö voi kutsua sitä kunnossa? No. Ei, kun me mentiin sinne baariin ja sitten tämä niin tää unohti soittaa sit sinne Pennialle. Joo, niin. Sampo oli just kiinni. Oikeesti niin, myynnit on ollut ihan surkeita. En mä oikein täytyy miettiä oikein. Me luvataan, että myynnit todellakin... Jos me julkaistaan joku hyvä sinkku tossa keväällä, hei. Sulla on täällä takahuntarissa. Viikinki, Pelle. Napoleon palomies ja Napoleon. Just. Sata ongelmisen kanssa. Ei, sillä ei. Nyt sillä eikä millään tietenkään. Ei, kun ruvettiin tossa poikien kanssa miettimään, kun mulla on nyt sen verran vedetty samalla outfitilla niinku lavashowta ja tälleen. Et joo. Kokeillaan jotain uutta. Tää on nyt ihan kokeilu asteella tätä DVDtä varten. Että just joo. Palautetta odottaa sitten ihmisiltä. Ja... just. No niin pojat, nyt tuli sitten raha. No niin. Nyt on raha meni jo. Oho. Sinkkudiili. Sinkkudiili. Niin joku sinkku pitää varmaan tehdä. Raha on, saadaan varmaan uusi. Varataanko studio saman tien? Varataan studio, soitatko Kipolle? Minä soitan joo. Kipolle joo. Sille. No niin. Halo, Kippo. Moi, Laiho, terve. Niin. Meidän pitäis sinkku duunata. Pitäskö? Joo, pannaan huomiseksi joo. 2 biisiä. 2. Ei me tarvita niin monta päivää. Vaan reilusti 4 biisiä. 4 biisiä? 4 biisiä. Monta? 16? 20? Parikymmentä. Parikymmentä pistetään joo. Huomiseksi. Noniin. Noniin, kiva. Huomenna sit nähdään. Moi. Joo. Ilmalla käydään tekemään biisit. Käydään ilman. No joo, käydään. Jos me saadaan treeni kämppä. No meillä on rahaa, me saadaan kämppä. No joo, totta. Mut sit pitäis niinku... tehdään pari biisiä siin. Ei vasta kuin puolet. Tänään pitäis vielä lähteä sinne studiolle. Voisko sulla mitään riffejä? Pari tota rock. Puolet meni kyllä jo. Ei mitään heavy riffejä. Ei meni joo. Let's go!
pakkaa, kun pystytään päästä. Iltaa. Tässä Merlainen näette Toivo Kesselin valmistavan lumiteoksen luontaistuote-elokuvasta Keisarileikkaus. Kuten näette, Liukamäki ei oikein liukunut, mutta... Mutta tota noin, jos viikinkin antaisi mulle vähän vaseliinia, niin sitten voitais rasvata mäki. Hei, koppelo on kiivennyt johonkin UFOon. Suolainen sauna. On kyllä löydyt. Tuo mieskehyjen temmelyskenttä. Kyllä mun alaston mies ruutu. Se on kaunis. Se on kaunis peluttamaan. Kyllä oli sauna. Löydyt. Oli saunassa lämmintä. Vodonjärven jäällä. Erilaisella sellaisella. Legendaarinen. Täältä homma lähti liikenteeseen ja täältä homma jatkuu. Joo. Kämppää tarvis, kun mulla on bändi ja jätin kurittamaksi, niin, niin olisiko mitään saumaa? Että pojilla on oikein niin bändi. Joo, meillä on bändi, joo. Julkaistiin kerran yksi levyki. Mm. Joo, kerro. Mitähän te niin vaiutte tein? Puukkia soittaa, puukkia joo. Soittaa. Niin, että jos kun teillä olisi jotain kämppää, kun ei meillä ole mitään. Pärjää. Ja no siis niin kuin rahakin maksaa. On ilman muuta, jos sanotaan maksataan. Ota vaikka huikka vielä. Niin. Ja minkähän näköistä kämppää niin pojat haluaisi? Voin mä siitä huikasta Mitä sä laittaa nyt täysin varustettu kämppää? Kun meillä soittimet pöllettiin, pitäisi olla semmoinen, missä on soittimet valmiina. Jos se millään muuta on mahdollista. No eiköhän se sitten järjesty. No helvetti. Kiitos sulle siitä. Joo, pannaan kättä päälle. Nimet papereihin ja... Nimet papereihin ja otan nyt vielä huikka kumminkin, että tässä tehdään puolustamme tää homma. Ei helvetti. Tulkaa vaan tänne. Tässä on tää kämppä ja täällä on nää soittimet ja täällä on teille viinaa ja... Meillä on viinaa! Ei helvetti! Tää on ihan niinku... Hyvän näköinen. Mun mielestä on ihan puolestuvan näköisen lumimiehen soittimiin. Tää on just semmonen mitä me ollaan haettu. Tää on joo. Tää on helvetti. No niin, kiitos sulle. Kiitos sulle. Täällä
näin. Alakaapin. Se on Marshallin alakaappi. Mutta miten kauan? Ei, voi jumpa. Pitäis tuohon tapahtua. No. Kiitos teille tästä. Siis se kohta, missä mä en tiedä, mitä tää on okei, niin se voidaan sitten jättää niinku... No niin. Place that we usually go into after rehearsal. Uh-huh. I drive in 24/7, open all the time, of course. Well, it's and right now we're about to order. If anybody's interested, I'm about to order some coffee and six fries. Thank you very much. Indeed. Okay, sure. Thanks. Okay. Just to coffee. Lexi here with the shoulder bottom. He's right here. Well, right there, as a matter of fact. Oh, right there. At the center of Helsinki. Yep. Our home and hometown. Hometown. As a matter of fact, yeah. Thank you very much indeed, Janne. Small town, we're about to show you some places, but we don't give a fuck about what I mean you might not have seen before, so I mean we're gonna show them to you, so just enjoy or and don't. Hey! Boulevardi! Meni sinne. Hei, pysäytäpäs pikkuses. Vedetään tähän näin. Back up! This place is called the Ruttopuisto Park of Black Death. That's where all the Finnish, half of Finnish population died. When it was time for Black Death. No, like the disease. Those boys are having fun with Christmas tree. I wanna say it right the light, dude. Black Death. My name is Black Death. I am so glad we stopped over here because you know. Now you can see this church and this graveyard of Black Death. Meilläkö menee? Meillä menee helvetin hyvin. Mitäs sulla menee? Kiitos. Mä en ole tarpeeksi käännissä, miksi mä oon? Mutta hetkenä, mulla on ratkaisu siihen. Kapteeni Vittu hoitaa. Ai sulla on viskiä siinä. Jumalauta, mitä sä niinku luulet, että mulla täällä niinku olis? Pojat juo siellä kapteenille kanssa. Toinen kun mä hävittiin.
All right, people, I mean, well, right there on the right, I mean, you see the Sibelius motherfucking monument right there. And it's lit up and everything. It's kind of cool. And I mean, I don't know why we're doing this, but we're supposed to show you... What? It's done by a grandma. I seen it what? Turpa kiinni, pelle. I mean, we're supposed to show you, like, some stuff from Helsinki. I mean, there's one thing. I mean, it's a famous composer. So there it is. Thank you very much. That's why we all did Japanese. Good night. Well, then, what do you want to say? Well, we were supposed to announce that we are going to go into this club. All right, yeah, right. Okay, fine. Just take it again. Okay, dude. You know what, dude? Okay, we're going to... I mean, we're right in here, like, downtown, like, very motherfucking in the middle of Helsinki right now. And we're going to be in the Vostok Club right now. Legendary. In about like legendary. Legendary. Legendary at the Vostok Club in about like half an hour. And we're pretty much wasted already, but we're gonna be so much more fucking hammered. And dude, you know what? Dude, just like dude. You, I mean. I'll tell you something about the Vostok. Do not you go in there. Do not go in there. Alright, the Vostok in Helsinki is gonna be the fucking night of the night. It's gonna rock. Varo autoi. Tee rot. Moi. Heikko. Niin sattu on se kuin matka. No niin. Missä me mennään? Ai ei jaksa, vai millä sä vittu selität nää meidän hatut ja nää vittu sermettiin?